Moro moro, se olisi Tande täällä. Nyt taas pitkästä aikaa pakettien avauksen parissa. Ennen kuin mennään itse asiaan, täytyy sanoa pari asiaa. Eli, mulla meni nyt 4000 tilaajaa rikki. Todella suuri kiitos siitä. Arvostan kaikkea, jotka on tilannut. Ja mä en aio tehdä mitään spesiaalia, koska sitten 3 tonnin spesiaalista on niin vähän aikaa. Mutta mä ajattelin kuitenkin tehdä Q&A:n, eli kysymyksiä ja vastauksia videon. Ja nyt korvat hörölle, eli kaikki, jotka haluaa kysyä multa jotain, niin pistäkää tän videon kommentteihin ihan mitä tahansa kysymyksiä, mutta ei mielellään samoja mitä on jo ollut. Eli kattokaa ihmeessä mun 2 edellistä Q&A:ta. Mä pistän molempien linkit tän videon tonne kuvaukseen. Ja tosiaan älkää pistäkö hirveästi samoja kysymyksiä, mutta siitä Q&A:sta ei sen enempää. Mennään itse asiaan. Ja tosiaan tän viikon Tio The Seasonissa on kaikki parhaat Tio The Season pelaajat. Ja tää näyttää aivan huikeelta. Olisi ihan mahtavaa, jos me saatais edes yksi näistä. Eli avauksessa täällä on tosiaan Suarez, Messi ja Ronaldo. Sitten on Modric, Pogba, Mahrez, Douglas Costa, Alderweireld, Diego Godin, Thiago Silva ja sitten maalissa on Buffon. Ja täältä mä näytän nyt tän vaihtopenkin. Ja sitten täällä vaihtopenkilläkin on ihan huikeita pelaajia. Ja siis mulle kelpaisi ihan mikä tahansa näistä. Mutta eiköhän mennä katsoa, että mitäs paketista sitten saadaan. Ja me avataan tänään tosiaan melkein 400 tonnilla paketteja. Mutta ei kuitenkaan ihan. Meillä jää 5 tonnia vajaksi sitten 400 tonnista. Sillä mulla on täällä, mä en näitä avaa, koska nämä on paketilla parhaaksi sarjaa varten. Ja nämä kaikki tosiaan on Foodraft-peleistä. Ja tosiaan tänään me avataan 3 15 tonnin pakettia. Sitten 4 parempaa 25 tonnin pakettia. Ja sitten täällä on 2 huonompaa 25 tonnin pakettia. Sitten tosiaan 2 50 tonnin pakettia ja 1 100 tonnin paketti. Mutta eiköhän pistetä nyt eka paketti vaan pyörimään ja pistetään eka nämä 15 tonnin paketit ja tästä ensimmäinen. No niin, nytkin sieltä voisi kyllä jotain tulla, mutta sieltä tulee Soldado. Ja tästä vaan toista pakettia pöytään. Sieltä tulee, aivan kohta näemme, sieltä tulee Ekuelele. Ja tästä meidän 15 tonnin paketti, avataan se tosta nenällä. Oho, se ei mennyt kauhean hyvin. Kokeillaan tästä uusi yritys. Tosta, no niin. Sieltä se lähti. Ja katsotaan mitä sieltä tulee. Sieltä tulee Caceres. Okei, sinne meni kaikki 15 tonnin paketit. Ja nyt siis avataan kaikki 25 tonnin paketit, joita on siis yhteensä 6. Ja ekana avataan nämä huonommat 25 tonnin paketit tosta. Sieltä voisi kyllä sitten jo jotain tullakin. Toivotaan parasta. Sieltä tulee Byrki. Ja sitten toinen 25 tonnin paketti. Pistän itse asiassa tää ohjain tälläin. Ja katsotaan, jos sieltä jotain tulisi. No niin. Sieltä tulee Iraiola. Sitten on aika avata nämä paremmat 25 tonnin paketit, joita on yhteensä siis 4. Ja tästä ensimmäinen tehdään tää. Viimeksi kun mä tein tän, niin sieltä tuli, tai ei nyt ihan viimeksi, mutta kerran sieltä tuli toi Todd Spinola. Katsotaan mitä sieltä nyt tulee. Ja sieltä tulee Slimani. Okei, ja sitten toinen tästä. No niin. Come on, sieltä tulee Pastore, joka on kylläkin mun mielestä ihan hyvä pelaa Fifassa. Ei sitä mitään rahaa saa, mutta ihan ok oli. Ja vielä on 2 25 tonnin pakettia jäljellä. Ja tästä tää, ja mä en kato tätä. Siellä se on kohta varmaan avautunut, eiköhän me se nyt jo voida katsoa. Sieltä tulee Xabi Alonso. Okei, ja viimeinen 25 tonnin paketti. Toivotaan nyt sieltä jotain hyvää. Come on, nyt jotain hyvää sieltä tulee. Chris Smalling. Okei, meillä on enää 200 tonnin edestä paketteja. Vielä ei ole kyllä yhtään mitään tullut, vaikka ollaan jostain 95 tonnia tuhlattu. Ois saanut kyllä jotain tulla, mutta ei ole mitään tullut. Tosiaan 2 50 tonnin pakettia ja sitä 100 tonnin paketti, mistä mä kyllä jotain odotan. Mutta tästä kuitenkin nyt ensimmäinen 50 tonnin paketti, ja mä lähden tästä huoneesta. Te näette aivan kohta, mutta... Se on varmaan jo avautunut. Mä tuun silmät kiinni, että mä sitä näen.
Otetaan se aivan kohta. No niin. Ja sieltä tulee Kandreva. Sieltä tulee läjä pelaaja, mutta ei kyllä mitään erikoista. Okei, ja tästä meidän viimeinen 50 tonnin paketti. Ja nyt, nyt jotain, please. Sieltä tulee Hulk. Täältäkin tuli ihan hyviä pelaajia, mutta ei mitään niinku sellaista spesiaalia. No niin, ja tästä 100 tonnin paketti. Nyt oikeesti vähän jännittää, koska mä oon niin paljon tähän FIFAan tuohon nyt niinku rahaa. Ainakin 2 miljoonalla kyllä paketteja avannut. Niinku helposti. Meidän paras tähän saakka on Inform Javi Martinez. Niin mä en kyllä tiedä, onko se kauhean oikein. Mutta jos täältä nyt tulee joku tots, niin mun mielestä ei saa muuta anteeksi. Toivotaan parasta. Tästä se lähtee. Ja mä en aio sitä kattoo. Katsotaan se aivan kohta. Eiköhän se ole jo avautunut. Jonas. Siis Jonas. Katsotaan, onko täällä ketään muuta. Buffarini duplikeitteinä. 100 tonnin pakasta. Siis kattokaa nyt näitä pelaajia. Paras 83 rated Jonas. Onks tää joku vitsi? Siis onks tää joku vitsi? Mun mielestä tää ei nyt ei oikein oo hauskaa. Siis 100 tonnin paketista. Come on. Ihan oikeesti. Mutta nyt oli kyllä semmonen pakettien avaus sit taas. Siis niinku parhaana Hulk. 400 tonnista niinku. Ei näin EA. Mutta tässä olisi taas pieni ilmoitusasia vielä tähän loppuun. Elikkä ensi viikolla ei tuu video, koska mä oon rippileirillä. Mutta ei mulla sitten oikeastaan muuta tähän. Jos piditte videosta, tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa. Jos ette pitäneet videosta, se on sitten voi.